Tero, mietteitä ensimmäisen kierroksen jälkeen? Ajamattomuus näkyy, ei kulje. Kuitenkin oli keli, minkä makuinen? Oikein hyvä. Rata on hieno ja keli on hieno ja auto toimii. Miehessä vika, ei tarpeeksi reenattu. Mites aikoja kun vähän katteli, että onko siellä päin mitä oli ennakoitua? Kyllä varmaan oli siellä jo. No, millä mietteillä toiseen vetoon? Parannetaan, yritetään tulla ihan, ettei tarvitse käyttää peruutusvaihetta, niin silloin se tulee varmaan parempi aika. Ei mitään onnea vetoon. Kiitos. Päivä on pulkassa ja auto on ehjä, ei ole mitään vaurioita tullut. Ei ole vauriot, on tuolla henkisellä puolella. Okei, no niin. Mikä jäi päivästä ajatukseksi? Pyörän kulman pitää säätää ja katsoa peiliin, mikä on homman nimi. Joo, ei mitään. Niin. Kohti seuraavia kilpailuja. Kohti seuraavia pettymyksiä. Niin, kiitos.